mä olin Kiiruvin, siellä oli jotkut elokuvafestivaalit ja mä olin siellä ja mä olin sitten esittelemässä elokuvan elokuvateatterissa. Ja sitten mulla oli seuraavana päivänä lähtö Ukrainaan kuvauksiin. Ja sitten illalla siinä mulla oli hetki, mä ajattelin, että mä käyn hotellilla vielä niin kuin suihkussa. Siinä mä oon just menossa suihkuun, niin mulle koputetaan oveen. Ja ne ilmoittaa, että siellä on FSB, eli entinen KGB. Ja kaverit ilmoittaa, että heillä olisi mulle vähän asiaa. Mä sanoin, että selvä, että mitä asiaa sanoo, että no sitä ei täällä voida kertoa, että lähdetään tohon heidän toimistolle, niin selvitetään tämä homma. Sitten mä menin ja mut vietiin sinne kellarikerrokseen. Pitkään istuttiin siinä käytävässä. Sitten sieltä tuli kuulustelijat, jotka vei mut pieneen huoneeseen. Sitten ne näytti mulle paperia ja sanoi, että onko tää sun allekirjoitus. Mä sanoin, että no itse asiassa on. Saman tien kun mä rupesin näin sen paperin, niin mä tajuan, että multa kävi, siellä oli paljon nimikirjoituksen pyytäjiä siellä elokuvateatterin ulkopuolella. Niin mä tajusin, että siellä oli sellainen pien poika, varmaan kuin 9-vuotias, tuli pyytää multa nimmaria. Ja se kaivo repustaa jonkun paperin, niin kuin, että tähän näin. Ja mä muistan sen hyvin, kun mä kirjoitin. Ja siinä luki ja siinä paperissa, että tästä lähtien kaikissa mahdollisissa tilanteissa mun on annettava Venäjälle kaikkia mahdollista tietoa. Mut oli niin kuin värvätty vakoojaksi KGB:lle. Mun rupesi siinä vaiheessa rupesi hiki valumaan aavistuksen verran. Ja ne pojat oli tosissaan siinä. Mun pitäisi nähdä sitä Ukrainan kuvauksiin ja odottaa siellä. Ja sitten mulla hiki valuu sydän hakkaa ja vaatii, että ei juman kautta, että tähän sitä nyt on sitten tultu. Että täällä mä sitten rupean joku ihme agentiksi. Mä astun siihen viereiseen huoneeseen, niin siellä on koko paikallinen KGB. Siellä on pitkät pöydät järjestetty. Siellä on viinaa, ruokaa, niin paljon kuin ihminen kerkeä jaksaa syödä. Ja se oli niitten vitsi. Niistä oli ollut tosi hauskaa, että ne oli saanut mut sitten huijattuu. Ne vei mut suoraan sitten lentokentälle. Se on ensimmäinen ainoa kerta, kun olen lentokoneeseen mennyt suoraan omia rappusia pitkin sisälle. Matkailu avartaa ja matkalla sattuu ja tapahtuu.